ottelun jälkeisessä haastattelussa meillä Joni Nikko ennen kaikkea onnittelut voitosta. Ennätukset paukkuu. Nyt oli aikanaan oli tuo voittoputki 7 ottelun mittainen ja nyt on 8 ottelun mittainen kotivoittoputki. Jatko vähän läpi tämän illan ottelua. Kiitos ensinnäkin siitä, mutta saatiin vähän helposti 3 maalia, mikä oli toki tärkeitä, että Ilves oli kyllä parempi alussa kuin me, varsinkin 5-5 vastaan. Ja saatiin sitä kautta vähän niin kuin luultiin, että päästään helpolla ja tuntui siltä, että hallitaan peliä, vaikka tilanne oli toinen. Mutta sen jälkeen onneksi pystyttiin vaan raapimaan ja vaikka ne pääsi lähellekin välillä, niin saatiin silti aina ratkaisevat maalit. Niin tänään tuli sitä pimpelipomia sitten 3 kertaa ja onnistuitte ylivoimalla, niin kuinka paljon tämä nyt luo uskoa jatkoa? Löydätkö jotain syytä, miten tänään onnistuitte ylivoimalla? Oliko se vaan sitten, että sattui menemään maaliin asti? Niin, no kyllä varmaan hyvä päivä, että tässä on pieni tauko tulossa, niin varmaan se kans vähän motivoi ja sillä tavalla, niin kun, ei siihen mitään yhtä tiettyä ole, että miksi tänään toimi ylivoima, että se nyt sattui menemään tänään. Ilves kiri tuossa parhaimmillaan maalin päähän, mutta että missä vaiheessa päästäneet joukkueet tänään tasoihin, vaan sitten päinvastoin pääsitte uudestaan karkuun, niin mitä siinä oli, kävittekö vielä jotain läpi tuossa, kun Ilves tuli jo maalin päähän? Ei mitään ihmeempää, mutta kun pyrittiin olemaan aktiivisena ja niin kuin ei unohtaa hyökkäyspeliä, että pitää se mukana ja kiekko siellä päässä ja sitten onneksi saatiin maalit, niin se vähän helpotti heti aina. Itselle tänään hieno ilta, 2 maalia ja siihen vielä maalisyöttö päälle, niin kuinka tärkeä tämä ilta sulle oli henkilökohtaisesti? No kyllä tosi tärkeä, että tässä on melkein vuosi, silloin kun viime vuonna Saipaan tuli, niin 1 maali tuli silloin ja sen jälkeen loukkaantuminen ja melkein rupeaa olemaan vuoden päivät siitä. Viimeksi on maalin tehnyt ja pidän itseäni kumminkin maalintekijänä, niin kyllä se tosi mukavalta tuntuu. Ja varsinkin tuon kuntoutuksen jälkeen, niin nyt voi niin kuin jo sanoa, että on saanut onnistumisiakin. Niin, mutta vielä palatakseni tuohon ylivoimapeliin, sen verran Lehterä oli luvannut laittaa sakkokassaan vähän sitten pätäkkää, kun se ylivoimamaali syntyy, niin tapahtuiko se tänään? Ei se, ei uskaltanut enää tänään olla uhkapelurina, että se oli viime pelin juttuja. Sitten vähän summausta tästä alkukaudesta. Tosiaan voisiko melkein kuvata, että nousujohteista tekemistä on ollut näitä voittoputkia ja tällaista, niin minkälainen tämä alkukausi nyt tähän maaotteluun mennessä on teidän joukkueelle ollut? No alkuhan oli katastrofaalinen käytännössä, mutta sen jälkeen ollaan kyllä ihan suht tasaisesti niin kuin pelattu, ettei ole mitään notkahduksia tullut ja tämmöisiä. Ja onneksi ollaan enemmän voitettu kuin hävittykin tässä. Siinä mielessä ihan hyvä merkki. Niin kuin pelit aikanaan sitten maaottelutauon jälkeen jatkuu, niin Saipa on tässä hiipinyt jo lähelle tuota 6 parhaan joukkoa, niin kuinka hyvät lähtöasetelmat teillä on nyt sitten jatkaa, kun aikanaan pelit maaottelutauon jälkeen käynnistyy? No, en tiedä vaikuttaako niin paljon. Se on aika tasainen se keskikasti siinä ja muutenkin koko sarjataulukko, että ei nyt sillä tavalla tässä vaiheessa katsota sitä sarjataulukkoa ja ei se nyt niin ennakkoasetelmia siinä luo, että jokainen joukkue pitää voittaa ja jokainen joukkue pystyy voittamaan kenet vaan tässä sarjassa. Että ei sillä niin suurta merkitystä. Ei muuta kuin tästä kohti maaottelutaukoa. Se on ansaattu jokaiselle, joten ei muuta kuin tsempit ja onnittelut vielä kerran voitosta. Hyvä, kiitoksia.